Tervetuloa kaikille minunkin puolestani tähän webinaariin. Mun nimi on Johanna Pirinen ja työskentelen psykologina TYKSissä, lasten ja nuorten oikeuspsykiatrian tutkimusyksikössä. Ja tällä hetkellä olen sitten TYKSin erityisvastuualueen Barnahus-hankkeen aluekoordinaattori. Ja tämän työtehtävän myötä mulla on ollut ilo nyt sitten päästä mukaan näiden erilaisten hoitomallien koulutuksiin ja nyt kerron tänään lyhyesti teille tästä CFTSI-mallista, joka me Barnahus-hankkeen kautta ollaan jalkautettu Suomeen nyt aluksi ihan pienimuotoisesti, mutta jatkossa sitten mahdollisesti laajemmin. Eli CFTSI on tämmöinen Child and Family Traumatic Stress Intervention ja se on tällainen perheen voimavaroja kasvattamaan pyrkivä interventio. Siinä työskennellään yhdessä lapsen ja tämän vanhempien tai huoltajien kanssa. Ja ajatuksena on, että vanhempi sitten niin kuin pystyy auttamaan lasta pärjäämään paremmin trauman kanssa ja traumasta aiheutuneiden oireiden kanssa arjessa. Ja myös ajatuksena on, että lapsen traumatisoituminen totta kai koskettaa ja järkyttää myös vanhempia. Ja samalla tämä vanhemman tilanne tulee huomioiduksi tämän hoitomallin myötä. Tämän CFTSI-intervention se pyrkii vähentämään traumaattisten tapahtumien jälkeisiä stressioireita ja pyrkii vähentämään pitkäkestoisten trauman jälkeisten psykiatristen häiriöiden kehittymistä, erityisesti posttraumaattisen stressihäiriön kehittymistä. Ja sen avulla pystytään myös sitten tunnistamaan pidempikestoisen hoidon tarpeessa olevat lapset. Tämä hoitomalli on kehitetty Yalen yliopistossa. Siellä on tämmöinen Child Study Center, joka on tällainen monitieteellinen, monia tieteenaloja yhteen tuova lasten ja perheiden ongelmien tukemiseksi ja ymmärtämiseksi kehitetty tällainen keskus. Ja tämä aika vahvasti pohjautuu kognitiivisen käyttäytymistieteen teoriaan ja siinä on paljon semmoisia CBT-KKT-elementtejä mukana, psykoedukaatio ja taitoharjoittelua. No, CFTSI on tämmöinen lyhyt, noin 4-6 tai vähän riippuu myös, voidaan puhua myös tämmöistä 5-8 istunnon mittaisesta varhaisesta interventiomallista. Ja ajatuksena on, että hoito käynnistyisi mahdollisimman pian traumaattisen tapahtuman tai tämmöisen potentiaalisesti traumaattisen tapahtuman jälkeen tai sitten sellaisen tapahtuman ilmitulon jälkeen. Ja ajatellaan, että tämmöinen 30-45 päivää siitä tapahtumasta tai sen ilmitulosta maksimissaan saisi olla kulunut, että voidaan vielä CFTSI-hoitoa sitten aloittaa. Ja sillä tavalla se sitten ikään kuin sijoittuu tämmöisten akuuttien kriisi-interventioiden ja sitten tämmöisen pidempikestoisemman traumafokusoidun hoidon välimaastoon, jota kutsutaan tämmöiseksi peritraumaattiseksi vaiheeksi, eli vaiheeksi siihen vaiheeseen, kun tavallaan jotakin potentiaalisesti traumaattista on tapahtunut, mutta oireet, tavallaan sen tapahtuman aiheuttama oireilu ei ole sitten kuitenkaan sillä tavalla niin kuin mitenkään vakiintunut. Ja tosiaan se, miten tämä malli on rakennettu, siinä tehdään tosi paljon arviointia koko ajan, ihan alusta alkaen arvioidaan lapsen traumaoireita ja arvioidaan lapsen mieliala- ja ahdistusoireita. Ja sen takia, koska tämä jatkuva arviointi on ikään kuin, niin kuin sisäänkirjoitettu siihen itse hoidon toteutukseen, niin se toimii sillä tavalla sitten pidempikestoisen
hoidon tarpeen arvioinnissa ja hoitoon ohjauksen tukena. Siinä saadaan paljon tietoa lapsen voinnista sen hoidon aikana. Ja voinnin mahdollisesti kohentumisesta, mutta myös siitä, jos sitten vointi ei riittävällä tavalla tämän hoidon aikana sitten lähde kohenemaan. Eli tosiaan vielä uudestaan tätä voisi niin kuin kuvata, että milloin tätä CFTSI-hoitoa sitten niin kuin lähdettäisiin tarjoamaan, niin voidaan jakaa sillä tavalla, että traumareaktiota eri vaiheisiin, että on tämmöinen akuutti vaihe, johon sitten, joka olisi niin kuin välittömästi tämmöisen potentiaalisesti traumatisoivan tapahtuman jälkeen, ja siihen kuuluisi sitten erilaiset akuutit kriisi-interventiot ja semmoinen niin kuin arjesta selviytymisen tukeminen ja pärjäämisen tukeminen. Ja sitten olisi tämä traumareaktion peritraumaattinen vaihe, johon kuuluu sitten tämä CFTSI, eli että tästä potentiaalisesti traumatisoivasta tapahtumasta on kulunut se maksimissaan 30-45 vuorokautta. Ja ajatuksena on, että tämmöinen hiljattainen tapahtuma sitten ikään kuin mahdollistaa sen hoidon tarjoamisen, eli on ikään kuin semmoinen tie siihen perheen systeemiin ja siihen niin kuin järkyttävän tapahtuman kokeneen lapsen elämään. Ja sitten traumareaktion pitkäkestoiseen vaiheeseen kuuluu sitten enemmän tämmöiset pidempikestoiset traumafokusoidut hoidot. CFTSIin tavoitteista sitten. Eli CFTSIllä tosiaan pyritään parantamaan sitä traumatisoitumisen tunnistamista ja seulontaa. Eli kuten aikaisemmin sanoin, niin siihen on se hoitomalli pitää niin kuin sisällään paljon sitä arviointia ja nimenomaan sitä niin kuin traumaan keskittymistä ja traumaoireisiin keskittymistä, joten sen avulla pystytään sitten paremmin tunnistamaan niitä lapsia, jotka oireilevat traumaattisten tapahtumien jälkeen erilaisia stressireaktioita. Ja siinä pyritään vähentämään traumaattisia stressireaktioita ja ehkäisemään sitten PTSDn kehittymistä. Ja CFTSI vahvistaa kommunikaatiota huoltajan ja lapsen välillä, ja tämä on varmaan se ehkä kaikkein keskeisin elementti siinä se hoidossa, että siinä paljon tapahtuu sellaista, että niin kuin lapsi ja vanhempi, lasta ja vanhempaa ohjataan keskustelemaan niistä lapsen oireista ja lasta rohkaistaan niin kuin kertomaan omasta oireilustaan vanhemmalle ja vanhempaa sitten ohjataan tunnistamaan paremmin lapsen oireilua. Sitten siinä on tavoitteena opetella ja harjoitella selviytymiskeinoja. Eli kun tunnistetaan niitä oireita, mistä lapsi kärsii traumaattisen tapahtuman jälkeen, niin sitten ikään kuin niihin spesifeihin oireisiin sitten harjoitellaan yhdessä niillä istunnoilla selviytymiskeinoja. CFTSI-mallissa myös käydään läpi muita tällaisia niin kuin lapsen ja perheen arjessa olevia ulkoisia stressitekijöitä ja pyritään tunnistamaan semmoisia niin kuin käytännön tuen tarpeita. Eli se on myös sisäänkirjoitettu siihen hoitomalliin, että keskustellaan myös sellaisista arkeen liittyvistä tekijöistä, jotka voivat niin kuin tuoda lisää kuormaa siihen arjessa selviytymiseen. Ja pyritään myös miettimään yhdessä huoltajan kanssa sitten niitä tapoja, että miten näitä stressitekijöitä pystyttäisiin vähentämään. Ja sitten todellakin arvioidaan koko ajan sitä pidempikestoisen hoidon tarvetta. No, CFTSI-hoito sopii lapsille ja nuorille, jotka on altistuneet erilaisille
potentiaalisesti traumatisoiville tapahtumille. Ne voi olla tämmöisiä yksittäisiä tapahtumia tai pidempään kestäneitä tilanteita, seksuaalinen väkivalta, fyysinen väkivalta, lähisuhteen väkivallan todistaminen ja erilaiset tämmöiset onnettomuudet ja väkivaltaiset tapahtumat yhteisöissä, eli hyvin monenlaisiin tilanteisiin. Ja se on kehitetty 7-18-vuotiaille. Toki siitä on myös sitten oma versionsa alle 7-vuotiaille, 3-6-vuotiaille. Se on sekä biologisessa perheessä, mutta myös sijaishuollossa asuville. Sopii myös kehitysviiveisille ja Amerikassa sitä on implementoitu sit laaja-alaisesti eri sosioekonomista taustasta ja etnisistä ryhmistä tuleville lapsille. Tässä on yritetty kuvata vähän sitä CFTSin hoidon kulkua, eli sitä voidaan jakaa tämmöiseen 4 vaiheeseen, jota vielä edeltää arviointikäynti. Eli arviointikäynnillä pyritään tunnistamaan ne lapset, kenelle tämä hoito sopii. Eli tosi tärkeä osa sitä on, että löydetään se hiljattainen tapahtuma, josta ei ole kulunut enempää kuin se 45 vuorokautta. Ja sitten arvioidaan, että onko tuosta tapahtumasta seurannut vähintään yksi traumaattisen stressin oire. Ja jos nämä kriteerit täyttyy, niin voidaan aloittaa CFTSI-hoito. Ja tosiaan siinä sitten näissä eri vaiheissa tavataan huoltajaa yksin, lasta yksin, mutta pääasiallisesti huoltajaa ja lasta yhdessä. Ja sitten viimeisessä vaiheessa totta kai arvioidaan sitten sen hoidon vaikuttavuutta sen lapsen kohdalla ja pohditaan sitten, että onko tarvetta jatkohoidolla. Ja tosiaan se kommunikaation lisääminen lapsen ja huoltajan välillä, niin se tapahtuu sillä tavalla siinä CFTSI-hoidossa, että lähes joka istunnolla täytetään PTSD- ja mielialakyselyt, ja sekä niin kuin vanhempi täyttää oman, että lapsi täyttää oman. Et vanhempi täyttää siitä lapsen tilanteesta omansa, ja sitten lapsi täyttää niin kuin omasta kokemuksestaan. Ja sitten verrataan lapsen ja vanhemman niin kuin vastauksia keskenään, ja näitä, että miten he ovat raportoineet näitä oireita lapsella, ja pyritään sitten myös keskustelemaan siitä, että minkä takia joskus voi olla vaikeaa tunnistaa vanhemmalle lapsen oireilua ja minkä takia lapselle voi olla vaikea kertoa vanhemmalle näistä oireistaan. Ja sitten kun on tunnistettu ne tietyt keskeiset oireet, mistä lapsi kärsii, niin yhdessä vanhemman ja lapsen kanssa sitten harjoitellaan selviytymiskeinoja ja oireiden hallintaa. Ja tämä yhteinen työskentely lapsen ja vanhemman kanssa niin pyrkii lisäämään lapsen ja vanhemman ymmärrystä siitä trauma-altistuksen vaikutuksesta. Eli käytetään paljon tämmöisiä psykoedukatiivisia keinoja siinä. Ja se pyrkii lisäämään lapsen kykyä kertoa tunteistaan ja oireistaan vanhemmalle. Ja lisää vanhemman kykyä tehdä havaintoja ja huomioida lapsen käyttäytymisessä ilmeneviä stressioireita. Ja myös sitten lisää vanhemman kykyä vastata lapsen tuen tarpeeseen. Ja tätä CFTSI-mallia on tutkittu, eli tämä Berkovitsin 2000 ja kumppaneiden 2011 tämmöinen vertaileva kontrolloitu vaikuttavuustutkimus, joka on todettu ihan suomalaisessa näytönastekatsauksessa asetelmalta ja toteutukseltaan tasokkaaksi tutkimukseksi, niin siinä CFTSI-ryhmällä oli merkitsevästi vähemmän PTSD-diagnooseja verrokkiryhmiin verrattuna, ja CFTSI-ryhmällä oli merkitsevästi vähemmän posttraumaattisia ahdistusoireita. Ja sitten on Haanin ja kumppaneiden tämmöinen meta-analyysi, jossa myös on sitten todettu, että on merkitseviä muutoksia posttraumaattisessa stressioireilussa lapsilla, mutta myös vanhemmilla. Tosiaan Barnahus-hankkeessa ollaan nyt tuotu tämä CFTSI-malli Suomeen, eli yhteensä koulutettiin marras-joulukuun taitteessa
7 CFT- ja terapeuttia tämmöisessä yhteisessä koulutusryhmässä ruotsalaisten toimijoiden kanssa. Ja meillä oli Yalen yliopistosta Carrie Epstein sitten kouluttamassa etänä meitä. Ja nyt meillä on sitten puolen vuoden tämmöinen työnohjausjakso käynnissä, missä tavataan joka toinen viikko sitten myös sieltä Yalen yliopistosta tulevaa työnohjaaja, jonka kanssa sitten käydään läpi näitä meidän tapauksia. Nämä terapeutit koulutettiin nyt HUS-TYKS ja TAYS-alueelle tässä kohtaa, ja meitä on siinä lasten ja nuorten oikeuspsykiatrialta, lastenpsykiatrialta, nuorisopsykiatrialta, perheneuvolasta ja lastensuojelun semmoista perhetukikeskuksesta osallistujia. Ensimmäiset perheet on nyt päässyt tähän CFTSI-hoitoon joulukuusta 2020 alkaen. Ja me pyritään keräämään kokemuksia siitä, että mihin palvelujärjestelmien osiin ja millaisella hoitoon ohjauksella tämä malli sitten toimisi meillä Suomessa. Ja jatkokoulutuksia varmaan sitten tullaan järjestämään, mikäli tämä malli havaitaan toimivaksi. Eli vielä yhteenvetona, kyseessä on siis tämmöinen hyvin lyhyt fokusoitu malli, soveltuu erilaisiin traumatapahtumiin. Se on yhtäaikaisesti korjaava ja ennaltaehkäisevä, eli tavallaan korjaava siinä mielessä, että ne semmoiset traumaattisen tapahtuman jälkeiset stressioireet, niitä pyritään lievittämään ja samalla ennaltaehkäisemään PTSD:n ja muiden psykiatristen ongelmien syntyä. Se soveltuu käytettäväksi erilaisissa palveluissa, joissa kohdataan hiljattain traumaattisia tapahtumia kohdanneita lapsia. Ja oma huomio on, että vaatii terapeutilta kyllä tämmöisen lyhyen ja lomakepainotteisen työskentelyotteen omaksumista. Että siinä todella niin kuin paljon käytetään näitä oirekartoituslomakkeita, että ne on ihan keskeinen työkalu. Ja jatkuva traumaoireiden arviointi sen hoidon aikana helpottaa jatkohoidon suunnittelua. Kiitos minun puolestani, ja jos on kysymyksiä, niin niitä ehkä vielä ehtii esittämään. Kiitos Johanna. Voidaan vaikka palata sitten kaikkien kolmen jälkeen kysymyksiin. Teille on kaikille varattu aika napakka aika, niin mennään suoraan sitten seuraavaan esitykseen. Eli seuraavaksi kuullaan traumafokusoidusta kognitiivisesta käyttäytymisterapiasta, ja siitä meille kertoo psykologi Aino Juusola, joka on myös sertifioitu TFKKT-kouluttaja. Ole hyvä, Aino. Kiitos. Jaan vielä esityksen tähän näin. No niin, nyt pitäisi näkyä kaikille. Hei ja hyvää webinaaripäivää minunkin puolesta. Teillä on ollut ainakin minun mielestäni aivan mahtava aamu ja upeita luentoja ja luennoitsijoita olette saaneet kuunnella. Nyt tiiviiseen pakettiin yritän kertoa teille, että mistä tästä traumafokusoidussa kognitiivisessa käyttäytymisterapiassa on kyse. Tässä mehän ollaan siis pidemmällä kun noista siis muissa malleista, mistä Johanna siis puhui alussa ja mistä Sini tulee seuraavaksi puhumaan. Ja tämä toki liittyy siihen, että tätä TFKKT-mallia on aikaisemminkin ollaan tuotu niin kuin Suomeen sit niin kuin HUSin aloitteesta jo silloin 2011 alkaen. Ja toisin kuin sitten toi CFTSI-malli, niin CFTSI-mallissahan niin kuin keskitytään vaan niihin oireisiin, ettei mennä millään lailla siihen traumatapahtumaan. Niin TFKKT-malli on sitten, vaikka lyhytterapeuttinen malli, niin on toki sitten semmoinen, missä mennään siihen trauman niin kuin käsittelyyn ja prosessointiin pidemmälti. Tässä nyt niin kuin Barnahus-hankkeen puolesta niin ollaan koulutettu viime syksynä 40 osaajaa valtakunnallisesti tähän näin, että siitä kiitos niin kuin Barnahus-hankkeelle, ja tehdään nyt sitten tosissaan niin kuin vielä tiivistä työtä siinä, että saadaan ihan se johtokin mukaan sitten ja kunnolla implementoitua tämä hoitomalli ja juurrutettua sinne työyhteisöihin ja eri niin kuin puolille tätä hoitoketjua, mistä Taina sitten aamulla puhukin.
Ja meillä on tässä niin kuin TFKKT-mallin osalta myös sitten niin kuin hyvin tiivistä niin kuin pohjoismaista yhteistyötä niin kuin Ruotsin ja Norjan kanssa, missä yhtenä osana on ollut tämä, mistä Taina aikaisemmin teille mainitsikin, eli tämä Kätslomakkeen tai muun muassa tämä Kätslomakkeen siis käännöstyö ja sen tuominen nyt sitten tähän niin kuin PTSD- ja traumahoidon kentälle. Ja sen lisäksi vilautan tuossa esityksessä myös, niin Barnahus-hankehan on kääntänyt tänne TFKKT:n niin kuin manuaalin ja sekä työkirjan, että siitä kiitos myös hankkeelle. Ja tuossa näkyy mun esityksessä myös tämä Promise-logo, eli mulla on itsellä pitkä historia tuolla niin kuin oikkarien puolella, mutta nyt on sieltä tällä hetkellä poissa ja itse linkityn sitten Promiseen siten, että on Suomen kansainvälinen terapiakoordinaattori. Ja Promise-hankkeen kautta ei tätä TFKKT tuoda, mutta tuodaan sitten CFTSI-mallia, mistä Johanna puhuu, sekä sitten CPC-CBT, mistä Sini puhuu sitten seuraavaksi. TFKKT:n tähän niin kun tutkimusnäyttöön en mene nyt syvällisemmin, koska aika on rajallinen. Tämä on siis käypähoitosuosituksen mukainen hoito lapsille ja nuorille, joilla on todettu PTSD-oireita. Ja on saanut niin kun näytön asteen A. Eli käypähoitosuosituksesta löytyy erittäin kattava niin kun analyysi tämän hoidon niin kun tutkimusnäytöstä, jos siihen haluaa niin kun syvemmin tutustua. Ja erityisestihän tämä malli on kehitetty niin kuin lapsille ja nuorille, jolla todetaan siis PTSD-oireita. Ja siitä se vahvin näyttö on. Mutta myös sitten, niin kuin jos on siihen liitennäistä niin kuin masennusta tai käytösoireita, vaikka tämä ensisijaisesti ei ole niille suunnattu hoito, mutta on todettu myös tutkimuksissa, että ne niin kuin helpottavat tämän hoidon myötä. Ja lisäksi niin kuin CFTSI-malli, niin TFKKT-malli on myös sellainen, missä vanhemmat ovat äärimmäisen intensiivisesti mukana. Ja tämän hoidon myötä, mikä on lapsen kannalta tärkeää, kuten Kirsinkin esityksessä kävi ilmi, niin se, että myös vanhemmat saavat tukea tämän hoidon aikana ja vanhempien oireet tähän lapsen niin kuin traumatapahtumaan liittyvät niin kuin oireet helpottavat myös tämän hoidon myötä. Että tämähän ei ole vanhemman omaa hoitoa, mutta tässä vanhempi on mukana, eli liittyen siihen, mitä lapsi on kokenut. Ja sen lisäksi niin tutkimuksissa on todettu sitten, että monimuotoisen trauman hoidossa tällä on myös niin kuin tästä on hyötyä tästä mallista, vaikka sen näyttö on hiukan vähäisempää. Ja erityisesti silloin monimuotoisen trauman hoidosta, kun lapsi kärsii traumaperäisistä oireista. Pienempien lasten hoidosta, kun puhutaan alle kouluikäisistä lapsista, niin siitä on vähemmän tutkimusnäyttöä, mutta kuitenkin hiukan näyttöä siitä, että tämä malli soveltuisi myös tämmöisille 3-6-vuotiaille lapsille. Ja silloin toki niin kuin hoito on enemmän niin kuin painottuu niihin vanhempien tapaamiseen ja vanhemmille tarjottuun tukeen ja sitä kautta niin kuin lapsen tukemiseen. Kun sitten taas niin kuin vanhemmilla lapsilla puhutaan 7 vuodesta ylöspäin. Tässä nyt sitten, minusta on ihanaa, että me ollaan saatu rykästyä nämä, eli on saatu käännettyä Barnahus-hankkeen kautta tämä manuaali, eli lasten ja nuorten trauman ja traumaattisen surun hoito, ja sitten on tämä työkirja. Ja tässähän on tehty niin kuin todella tiivistä yhteistyötä Linköpingin yliopiston ja Barnafriedin kanssa, että siitä Korhosen Lauralle ja Puolle ja kumppaneille suuri kiitos, että ollaan saatu loistavaa yhteistyötä heidän kanssa tehdä. Yleisesti voitaisiin sanoa sillä lailla, että tämä on sitten lyhyt terapia, mutta puhutaan keskimäärin semmoista ehkä niin kuin 12-18 käyntiä tai voi olla 10-16 käyntiä, mutta joka tapauksessa yleensä semmoinen alle 20 käyntiä suurin piirtein. Ja tässä on se, että on yksi terapeutti, jonka ei tarvitse olla mitenkään niin kuin psykoterapeutti pohjainen, niin kuin Taina tuossa alkuun mainitsi, mutta terapeutti, joka tapaa sekä lasta että vanhempaa. Ja tässä on lapsen yksilökäyntejä, vanhemman yksilökäyntejä ja sitten on yhteisiä istuntoja. Ja hyvin keskeistä tässä hoidossa on tämä vähittäin altistaminen. Mä näytän kohta
dian siitä, miten tämä hoito suurin piirtein rakentuu. Mutta se on yksi äärimmäisen niin kuin keskeinen osa tätä hoitoa. Ja sen niin kuin hyödyistä Kirsi tuossa minusta hirveän hienosti omassa luennossaan kertokin. Tämän voi niin kuin karkeasti jakaa tämmöisiin kolmasosiin tämän hoidon. Eli ensimmäinen hoidon vaihe olisi tämmöinen vakauttaminen ja sitten taitojen opettelun vaihe. Ja toinen vaihe olisi sitten se traumakertomuksen rakentaminen ja sitten sen niin kuin prosessointi. Ja siihen kuuluu sitten vielä enemmän tämmöistä suoraa altistamista. Ja viimeinen hoitojakson vaihe on sitten tämmöinen niin kuin vahvistamisen vaihe, tulevaisuuteen suuntautuminen ja vielä niin kuin enemmän sen vanhemman ja lapsen välisen niin kuin kommunikaation tukeminen ja lisääminen siitä, että mitä on tapahtunut, miten me tästä mennään eteenpäin tulevaisuudessa. Tässä näkyy tämä niin kuin mallin kulku suurin piirtein. Ja se, mitä haluan nostaa tästä esille, on se, että niin kuin näette, niin tämä alkaa tämmöisellä alkuarviolla ja neutraalilla niin kuin alkunarratiivilla. Ja tämä on minusta kauhean keskeistä tässä mallissa. Ihan, siis totta kai sen takia, niin kuin sanoin, että altistaminen alkaa jo ihan alussa, mutta myös sen takia, mitä jotenkin niin kuin Kirsi ja Laura noissa omissa esityksissään sanoi siitä, että me osoitettaisiin lapselle, että me ollaan valmiita puhumaan siitä asiasta, siitä, mitä sulle on tapahtunut. Niin kuin Kirsi sanoi, että hän on jo siellä. Minusta se oli aika hyvin niin kuin kuvattu. Ja myös sitten, niin kuin Laura sanoi siinä omassa esityksessä, ja mitä nämä mallin kehittäjätkin puhuu siitä, että lapsi ja nuori on jo niin kuin kokenut sen. Se on tapahtunut heille, he on selvinneet siitä. Että enemmän niin kuin, täytyy myös niin kuin katse suunnata myös itse, että onko mä valmis siihen kuulemaan kaiken sen, mitä sieltä mahdollisesti sitten tulee. Ja ehkä se suurin kiitos, mitä näiltä perheiltä tulee, on se, että joku uskaltaa ottaa asian puheeksi. Eli sen takia ihan alusta jo lähdetään liikkeelle siitä, että kerro mulle, että mitä sulle on tapahtunut, minkä takia sä oot tullut tänne. Kerro siitä mulle. Ja lapsi kertoo sen verran, kun hän haluaa, tai sitten hän toteaa, että hän ei ehkä vielä ole valmis kertomaan. Ja se ei mitään, me voidaan kysyä ehkä siellä niin kuin taustalla olevia syitä, mutta sitten me lähdetään liikkeelle kuitenkin tässä hoidossa. Ja kuten äsken tuossa sanoin, niin tämä ensimmäinen kolmasosa on sitä vakauttamista. Ja se vakauttaminen ei alkaa sillä, että me annetaan niin kuin psykoedukaatiota, me lisätään ymmärrystä siitä, että mitä se lapsi kokee, niin lapselle kuin vanhemmalle, mitä se kokee, mitä ne oireet on. Ja sitä kautta niin kuin normalisoidaan niitä oireita ja autetaan niin kuin ymmärtämään sitä, että mitä käydään läpi. Ja sitten kun tämä on vähintään altistamista koko ajan, niin kaikki nämä osat, mitä tässä on, niin kuin tässä ensimmäisessä vakauttamisosassakin, ne kaikki sidotaan siihen niin kuin altistamiseen. Eli psykoedukaatio on toki niin kuin yleistä tietoutta siitä, että mitä traumasta voi niin kuin aiheutua, minkälaisia oireita. Mutta sen lisäksi se altistaminen tarkoittaa sitä, että siinä on spesifistä tietoa siitä, että me koko ajan puhutaan siitä, mitä se lapsi on kokenut. Oli se sitten niin kuin seksuaaliväkivalta, oli se joku onnettomuus tai mikä se on ollutkaan, mutta me puhutaan siitä asiasta. Ja sitten tässä nämä muut osat on tosiaan sitä, että opetellaan niitä taitoja, lisätään sitä niin kuin kokemusta siitä pystyvyydestä. Että mulla on keinoja olla niiden mun oireiden kanssa. Ja sitä kautta mulle syntyy varmuutta siitä, että mä pärjään. Sen jälkeen, ja tosiaan sit vanhemman osuus on tässä vielä, kun lapsi opettelee enemmän näitä taitoja, niin vanhemman osuus on sitten näiden vanhemmuustaitojen niin kuin harjoitteluja ja opetteluja, ja niitä tuetaan. Sitten tämä seuraava osuus on tosiaan se, että rakennetaan se traumanarratiivi ja siihen on monia eri taitoja, miten sitä tehdään. Ja niin kuin Kirsi tuossa niin kuin sanoi omassa esityksessä, niin tärkeää on jotenkin se, että niin kuin tuetaan sen lapsen omia vahvuuksia
Ja se on tässä niin kuin hoidossa kautta linjan kauhean tärkeää, että terapeutti nostaa niitä esiin ja hyödyntääkin niitä. Eli tämän traumanarratiivi, että miten se rakennetaan, niin siinä on tärkeää, että voidaan hyödyntää lapsen niin kuin vahvuuksia, ollaan luovia siinä. Sitten sitä prosessoidaan, sitä narratiivia, ja koska se on tämä on se niin kuin haastavin ja vaikein osuus, mitä on tutkimuksissa nostettu, että nuoret ja lapset itsekin kokee, että tämä on se vaikein osuus, niin on tärkeää, että me ollaan täällä alussa harjoiteltu näitä erilaisia taitoja, joita me voidaan sitten ottaa tueksi tähän ja hyödyntää. Ja myös sitä kautta lisätä sitä kokemusta siitä, että mä pärjään jopa sen vaikeankin äärellä. Ja sitten on tosissaan tämä niin kun suora altistaminen niille niin kun suorille traumamuistuttajille erilaisten keinojen avulla. Sitten mennään tähän viimeiseen kolmasosaan, jos tai kun hoito on mennyt tämmöisen niin kun klassisen kaavan mukaisesti. Ja tämä on tosiaan sitä, että lisätään vielä enemmän näillä yhteisillä tapaamisilla, lapsen ja vanhemman yhteisillä tapaamisilla sitä kommunikaatiota siitä, mitä lapsi on kokenut. Lisätään sitä lapsen ja vanhemman välillä. Ja usein pyrkimyksenä on tosiaan se, että se lapsi vois jakaa vanhemmalle sen oman traumanarratiivinsa. Mutta toki tässä täytyy kuunnella lasta ja erityisesti sitten, kun on vanhemmasta nuoresta kyse. Ja sitten sen jälkeen tosiaan niin harjoitellaan turvataitoja, miten vastaisuudessa voi toimia ja katsotaan tulevaisuuteen suuntautumista sitä kautta, että mihin mä olen tullut, mitä mä olen oppinut, että ei niin paljon pahaa, ettei jotain hyvääkin, että miten mä olen tästä kaikesta selvinnyt ja miten tästä eteenpäin. Mutta joo. Joo. Ei mitään, tämä on hyvä kun sanot. Mä voisin puhua tästä vaikka kuinka pitkään. Mutta tässä on, ja sitten lisäsin näihin dioihin niin kuin Samma på svenska myös. Tässä on ote myös siitä työkirjasta, joka kuvaa tuon saman matkan, mitä käydään. Ja tässä ihan vilautan myös, että musta on ollut ihanasti rakennettu tämä työkirja, mikä on saatu käännettyä. Mä ehkä luulen, että mä laitan noi diat te saatte ja siellä on muutamia muitakin pointteja, niin mä jätän ne teille itse opiskeluksi ja mainostan sen, että toinenkin koulutus on niin kuin suunnitteilla ensi syksyllä ja siitä Varhusin sivuilla tulee olemaan varmasti sekä Twitterissä sitten niin kuin tietoa. Mutta kiitän ehkä tässä vaiheessa ja kuten sanottu, voisin aiheesta puhua pidempäänkin ja kysymyksiä saa ehdottomasti laittaa jälkikäteen. Kiitos Aino. Ja jos tosiaan haluatte vielä esimerkiksi tutkimustietoon perehtyä, niin siitä meidän raportista aika hyvin sinne on kerätty näihin hoitomenetelmiin liittyviä tutkimustuloksia. Ja sitten otetaan tästä meidän kolmikosta viimeinen eli CPC-CBT ja siitä kertoo psykologian hoitokoordinaattori Sini Vehkaoja. Ole hyvä Sini. Kiitos Aino. Nyt pitäisi näkyä. Okei. Joo, oikein hyvää webinaaripäivää minunkin puolestani. Mä oon Sini Vehkaaja, psykologi. Tässä Vanhus-hankkeessa toimin HYKS erityisvastuualueen hoitokoordinaattorina. Ja mun olisi tarkoitus nyt sitten antaa lyhyt tietopaketti CPC-CBT-työmenetelmästä, joka englannin kielellä sitten taipuu, että Combined Parent-Child Cognitive Behavioral Therapy. Ja tarkoittaa siis sitä, että siinä on sekä vanhempi tai vanhemmat ja lapsi mukana tiiviisti. Ja ruotsinkielinen KIB-lyhenne voi olla kans tuttu, että sillä nimikkeellä tätä mallia myös on kutsuttu. Ja tätä mallia on ansiokkaasti jo hieman pilotoitukin Suomeen Ensi- ja turvakotien liiton ja Viola ry:n toimesta liittyen YKK-hankkeeseen, eli ylisukupolvisen kaltoinkohtelun katkaisemishankkeeseen. Ja he on ehdottanut, että tätä voisi suomen kielellä kutsua LKK-ksi, eli lapsen kaltoinkohtelun katkaiseminen malliksi.
Joo, eli tästä hoitomallista meillä ei vielä hankkeen puitteissa ole käynnistynyt näitä koulutuksia, mutta tulemme tekemään yhteistyötä juurikin Ensi- ja Turvakotien liiton kanssa ja sitten Promisen hankkeen kanssa, mikä on tullutkin tässä esiin. Molempien näiden puitteista varmaankin sitten tulee näitä koulutuksia, ja Promisen kautta tiedetäänkin jo, että ensi syksynä pyörähtää koulutuskäyntiin. Mutta tämä on nyt se menetelmä sitten, joka sopii sellaisiin tilanteisiin, joissa vanhempi on kohdistanut lapseen fyysistä väkivaltaa tai muita tämmöisiä kaltoinkohtelevia kasvatuskeinoja, tai sitten niihinkin tilanteisiin, joissa on väkivallan uhka olemassa, eli vanhempi esimerkiksi itse tunnistaa tai tiedetään, että on riski kohonnut tällaisten kasvatuskeinojen käyttöön. Tämä malli pohjaa positiivisen vanhemmuuden taitojen ja myönteisen vuorovaikutuksen vahvistamiseen. Ja tämä on strukturoitu malli, siihen löytyy manuaali, jossa on eri osa-alueita, ja sitä sitten hyödynnetään toki sitten perheen tarpeista käsin, että ei mitenkään sillä tavalla niin manuaalisesti, vaan soveltaen. Tästä on jo tutkimustietoa, jonkin verran palaan siihen vielä tuossa vähän myöhemmin, mutta tämä on sellainen aika lailla tähän ilmiöön liittyvä työskentelymalli, eli mistä Tainakin aamupäivästä sanoi, että aina ei ole kyse häiriöstä välttämättä, nämä niin kuin lapsen häiriöstä tai oirekuvasta, vaan että voi myös tähän malliin riittää se, että on tämä väkivalta ja siitä päästä pois siitä kierteestä. Tämä sopii 3-17-vuotiaille lapsille ja heidän perheilleen. Ja tässä tosiaan työskentelyssä on mukana se kaltoinkohteleva vanhempi myös. Ja tätä mallia voidaan toteuttaa joko sit yksittäisen perheenhoitona tai sitten ryhmänmuotoisena niin, että siinä on useampia perheitä samanaikaisesti. Jos yksittäisen perheen kanssa työskennellään, niin usein on tämmöisiä viikoittaisia 90 minuutin tapaamisia, 16-20 tapaamista. Ja jos se toteutetaan ryhmämuotoisena, niin silloin 2 tuntia viikossa. Ja tämä on aika intensiivinen hoito sinänsä. Siinä on 2 terapeuttia lapsella ja vanhemmilla omansa, jotka tekee hyvin tiivistä yhteistyötä keskenään. Ja samanaikaisesti työskennellään lapsen ja vanhempien kanssa. Voidaan olla eri huoneissa ja sitten aina kokoonnutaan jokaisen tapaamisen päätteeksi yhteen. Ja nämä yhteiskäynnit lisääntyy tämän hoidon edetessä. Ja arviointia tehdään tässäkin hoitomallissa läpi prosessin. Ja turvallisuus on sellainen tärkeä, jota huomioidaan. Ja monialainen yhteistyö kans mainitaan tämän mallin manuaalissa. Ja muutenkin se on tärkeää, että kaikki oleelliset viranomaiset tekee jatkuvaa yhteistyötä. Tämä malli pohjaa aika moneen teoriaan, että tässä käytetään kognitiivista työskentelyä ja huomioidaan koko systeemin toiminta ja kehityspsykologiset näkökulmat. Ja tämä malli myös on sillä tavalla trauma-informoitu, että otetaan traumanäkökulma huomioon. Tuodaan sitä myös esiin esimerkiksi vanhemmillekin, että lapsen käytöstä ja oireilua voidaan katsoa siitä näkökulmasta. Ja se voi olla vanhemmalle hyvin opettavaista, motivoivan haastattelun piirteitä kans voidaan käyttää tässä mallissa. Joo, tässä tavoitteena ja sisältönä on monenlaista työskentelyä, ja yksi tärkeä on tietenkin sen kaltoinkohtelevien kasvatuskeinojen väheneminen, ja kun tutkimusta tästä aiheesta on tehty, niin se usein loppuu kokonaan näissä perheissä, se väkivalta. Ja sitä väkivaltaa niin kuin kohdataan aika suoraan tässä mallissa ja käsitellään ja tuodaan esiin myös lapsen kokemusta, että se on yksi sellainen hyöty tässä mallissa, että lapsi tuodaan tavallaan siihen vanhemman hoitoon
tai niin vanhemman hoitoon mukaan, jolloin pystytään tuomaan esiin se lapsen kokemus ja voidaan myös käsitellä niitä lapsen kokemuksia ja lapsi saa apua selviytymään niistä mahdollisesti traumaattisista kokemuksistaan. Ja tässä harjoitellaan muun muassa tunteiden säätelyä ja tunteiden tunnistamista ja sosiaalisia taitoja ja itsehillintä, vihan hallintaa ja muun muassa aktiivista kuuntelua. Ja opetetaan väkivallattomia kasvatuskeinoja. Nämä kasvatuskeinot ja niiden harjoittelu menee läpi tämän mallin. Ja yhtenä tavoitteena on korjata ja vahvistaa vanhemman ja lapsen välistä suhdetta ja vuorovaikutusta, lisätä empatiaa lasta kohtaan. Elikkä näissä perheissä tunnistetaan muun muassa sellaista, että lapsen käytöstä saatetaan jotenkin ymmärtää väärin tai lapselle saatetaan asettaa sellaisia ikätasoon liian haastavia odotuksia tai tämän tyyppisiä, niin näitä puretaan ja pyritään saamaan tilalle positiivisen vanhemmuuden keinoja, että vanhemmat ymmärtää lasta ja lapsen mahdollisia traumareaktioita ja oireita myös paremmin. Tässä on hoidon kulusta vielä, eli infotapaaminen ja sitten sen jälkeen aika tarkkakin arviointi siitä työskentelyn sopivuudesta perheelle. Ja tämän jälkeen vanhemmat kirjoittaa sopimuksen, jossa he sitoutuu siihen, että he ei käytä tämmöisiä kaltoinkohtelevia kasvatuskeinoja hoidon aikana. Sitouttaminen on hyvin tärkeää tässä ja se, että motivoidutaan siihen työskentelyyn, että työskentely ei ole syyllistävää, vaan tämmöistä yhteistyötä vahvistavaa ja semmoista. Ja turvallisuuteen kiinnitetään huomiota, voidaan miettiä kodin sääntöjä ja tehdä turvallisuussuunnitelmaa ja näitä harjoitellaan. Sitten viimeisenä vaiheen tämmöinen abuse clarification eli kaltoinkohtelun selkiyttäminen, sitä ensinnäkin kuuntelin tämän mallin kehittäjän Melissa Runionin luentoa ja hän toi esiin, että tämä viimeinen vaihe on näyttäytyisi olevan niin kuin yksi niin kuin vaikuttavimmista vaiheista tässä mallissa ja sama on itse asiassa ruotsalaisessa aineistossa tehtyssä tutkimuksessa kävi ilmi, eli tässä voidaan tarvittaessa tehdä lapsen kanssa ihan sitä traumanarratiivityöskentelyä, josta Ainokin puhui. Mutta tässä niin kun, tuodaan just se lapsen kokemus esille ja vanhempi ottaa vastuun siitä käyttäytymisestään. Tätä voidaan tehdä esimerkiksi niin, että lapsi kirjoittaa kirjeen vanhemmalleen kokemuksesta ja voi kiittää vanhempaa, että on osallistunut tähän terapiaan. Sitten vanhempi voi vastata tämmöisellä selvityskirjeellä, jossa hän ottaa vastuun teoistaan ja poistaa lapselta sitä vastuuta ja syyllisyyttä. Ja nämä on sellaisia, joita kun lapsilta on kysytty, niin lapset on todenneet niin kuin hyvin hyödyllisiksi työskentelymuodoiksi. Tässä näkyy vielä hyvin tämä, tavallaan tuolla on noita noi eri käynnit tuolla ylhäällä ja sitten näkyy, että on lapsen tapaamiset, aikuisten tapaamiset ja sitten nuo yhteiskäynnit tuolla alhaalla ja nämä kaikki tekee yhteistyötä keskenään ja tämmöisiä viikkoraportteja myös voidaan kirjoittaa ja hyödyntää. Tuo menee eteenpäin, mutta tutkimusnäyttöä tosiaan on lupaavasti, eli erityisesti tämän menetelmän on todettu vähentävän näitä vanhemman lapsen kohdistamia kaltoinkohtelevia kasvatuskeinoja. Ja sitten kun on verrattu tätä sellaiseen hoitoon, jossa vanhemmalle annetaan vanhemmuuden taitoja vahvistavaa tämmöistä kognitiivista käyttäytymisterapiaa, niin on todettu, että tästä on hyötyä, että lapsi on tässä mukana, että silloin lapsen mahdolliset PTSD-oireet vähenee ja positiivisen vanhemmuuden taidot lisääntyy ja just tämä väkivalta vähenee.
ja ruotsalaisessa aineistossa niin lapsen trauma- ja masennusoireet, viha ja aggressio lievitty tämän hoitojakson tuloksena ja tämä pysyi 6 kuukauden seurannassa. Ja myös vanhempien masennusoireiden on havaittu vähentyvän ja tosiaan lapset raportoi, että kuritusväkivalta vähentyy ja myönteiset kasvatuskeinot vahvistuu. Ei, mä voisin lopettaa sitten tähän, että aikataulussa pysytään, mutta tässä on lähteitä ja tosiaan jos kysymyksiä tulee, niihin voidaan varmaan tässä myöhemmin palata. Kiitos.